morjestamaan. Nyt kun tuossa ollaan saatu kapasiteettia kasvatettua ja koitetaan nyt koko ajan kasvattaa sitä tuonne syyskuuhun saakka, niin ajattelin näitä nopeustreenejä ruveta sitten vähän aikaisemmin tässä jo pitää. Ja mä en oikein tiedä, miten mä sitä pystyisin treenaamaan muuta kuin nielemistä opettelemalla. Ja mä oon tosi hidas juomaa, niin mä uskon, että mä saan juomista nopeutettua, niin silloin myös syöminen nopeutuu. Eli mä lähden nyt sillä lailla, että mä testaan litran verran vettä. Tai oikeastaan voisi tehdä litran, 2 ja 3 litran testejä joka viikko. Niin katsoo, miten ne tästä kehittyy. Ja sitten kun ne menee sillä lailla mukavan nopeasti, jos ne tulee siis ikinä menemään sillä lailla, niin sitten lisätään määrää. Mutta testataan nyt, mitä nykykunnossa kestää litra juoda. Mä pistin tähän tasan litra. Se on melko lailla millilleen tasan. Ja katsotaan, mitä siinä menee aikaa. Elikkä tässä on varmaan paljon teknisesti vielä sitten opiskeltavaa, mutta... Eli sitten kun mä lähden juomaan, niin aika lähtee. Sinne näköjään jäikin vielä. Mut se voidaan pistää nyt tavoite ajaksi, eli tosta lähdetään petraamaan. Jees. Mut eikä siinä, mulla tässä tänään tulossa muutakin morjesta. Nyt meillä on tässä semmonen sopivan kokoinen pieni setti taas. Eli ei ruveta ahnehtimaan liikaa. Eli meillä on tässä 1,2 kiloa makaronia, 600 grammaa ja noin 8,5 mitä niistä sitten tulee? 81,4 ja 1,2. No, noin 2,5 kiloa setti, mutta tosin helpossa muodossa. Eli mä uskon, että tämän pystyy oikeasti vetämään aika nopeasti. Eli 600 grammaa kanaa, sitten hernekeittoa, pari purkkia ja 1,2 kiloa makaronia. Ei ole paha syötävä, hyvää venytysruokaa, jos olisi vähemmän kaloreita. Eli venyttää nyt tietysti voi vihanneksilla pelkästään, jos haluaa syömällä venyttää tai muuten vetellä. Nyt mä oon pikkuhiljaa pystynyt siihen vetellä venyttämiseen, nyt ei tule enää niin huono olo siitä, mutta aika paljon tulee kipuja, että mä annan nyt noin isommat venytykset olla ja teen näitä nopeushaasteita pienillä määrillä. Eli tämmöisin noin 2-3 kilo kokonais, tämä tulee tästäkin kokonaismäärä enemmän kuin tuon veteiva, mutta en mä tiedä. Enkä mä itse asiassa tiedä, mitä näistä... Tähän ei periaatteessa nyt herneitä tarvi lisätä, koska tuossa on makaronissa jo vesi. Eli sanotaan nyt noin 2,5 kiloa setti, niin se ei varmaan paljon poikkea, koska nämä makaronit, mä en näitä nyt punninnu, mutta normaalisti kun sä teet ton 0,5 kilon makaronipussi, niin siitä tulee 1,2 kiloa. Tämä 0,5 kilon makaronipussi, mutta niin kuin 500 grammaa makaronia, 400 grammaa tuo yksi pussi on, mutta vähän päälle. Niin siitä tulee noin 1,2 kiloa, kun sen tekee tämmöiset, että ne on jo vetessä riittävästi hautunut. Ja tietysti jos antaa oikein ylihauduttaa, että saa semmoista niin kuin kunnon venytyskamaa, niin sittenhän se painaa enemmänkin vielä, mutta vastaavasti taas liha kuihtuu, eli se on niinku hauska sillä lailla, että syömisessä niin nämä painot nyt
ikinä ihan tarkkaan paikkaan, sä pidät toinen painaa toista ja toinen toista, ja sitten kun sä keität, paistat, niin paino muuttuu ja näin edespäin. Ne on niin kuin noin painoja, joilla ei ole vaan kanssa suoraan punnittu. Ja tätä satsia mä en ole nyt punninnut, mutta noin 2,5 kiloa tästä tulee. Vähän ronskikin ehkä. Mutta pitää sitten noita isompia määriä, kun on tehnyt, niin kaikki mitkä yli 4 kilon, niin mulla on niistä kyllä. Niistä mä oon puntaroinut, koska mä haluan itse tietää sen, että missä vattalaukun kapasiteetti liikkuu. Mutta nämä pienet määrät on ihan yksi veen haile, että on näitä puntaroitu vai ei. Ja mä aion syödä nyt sillain suht nopeasti. En ihan sillain niin kuin älyhosumalla, mutta semmoinen, että mä rupean pikkuhiljaa oppimaan tätä vedenkäyttöä, että tätä pitää juoda riittävästi. Niin saadaan sitten pikkuhiljaa sitä nopeuttakin tulee. Tää on muuten helppoa syödä, ainut täällä on näitä, kun tässä on kanaa, niin nämä hidastaa sitä. Mutta makaroni, herne, keitto, akseli, niin sen kun nielee. Mutta eiköhän mä lähdetä liikenteeseen, niin saadaan tämäkin homma paketti. Paikallaan. Valmiit. Heipäs lähettykö. Ja tosiaan lusikoidaan suht varovasti. Mutta ripeästi. Noniin, lähdetään liikenteen. NYT. Vähän lämmitellä. Mutta niin kuin mä sanoin, että tätä tarvii juurikaan purra. Ja aika nestemäistäkin, että päästään aika pienellä vedellä. Tää on vähän melkein kuin puuroa söis. Ja iso lusikka sen takia, että ei mene hosumiseksi. Pistää vaan paljon ruokaa kerralla suuhun, niin vaikka se näyttää hitaalta, niin kello tykkää. Kun se ehkä jos kauhaa pikkulusikalla. Jos sä hosut, niin sit lähdetään puolet aina huisulan tuuttiin ja se osuus, mitä menee suuhun, on tosi pieni. Varsinkin tommosessa, mikä on suht nestemäistä, mutta ei kuitenkaan ihan leikkua, että saa ottaa semmosia kukkurakauhallisia, niin silloin tää lusikan koko. Silloin sen merkityksen oikeasti näkee. Tarvitsisi varmaan tuossa koittaa pikkuhiljaa niitä kiinteitä ruokia ja mitkä on vaikeampia syödä. Että tämmöset on tosiaan
Makaroni, no makaronista jos tulee, se rupeaa tökkiä jossain vaiheessa, mutta muuten se on helppo niellä ja helppo syödä. Itselleen ainakin on vaikea syödä esimerkiksi ranskan perunoita. Jos ne on sellaisia rapeita, niin on tosi hitaita syödä. Et jos oikein tosissaan koittaa niin kuin esimerkiksi kauhoa tämmösen, vaikka kilo, kilo makaronia, niin mä uskon, että kilo makaronia joku 2-2,5 kertaa nopeampi syödä kuin esimerkiksi kilo semmosia niinku rapeita ranskalaisia. Tosiaan nyt tuli nähtyä, että se iso luikka tai kauha periaatteessa tässä vaiheessa vaikuttaa tolkuttoman paljon. Ja tuossa oli kunnolla, oli synttärit viikkopari sitten ja ei ole tässä vielä keritty näkemään, mutta mä ostin kunnolla tämmöisen samanlaisen lusikan synttärilahjan. Niin mä uskon, että tuutte näkee kyllä sellaista nopeutta syömisessä, kun on oikeasti tällä hetkellä ihan käsittämättömän nopea syömään. Tuommoisia muutaman kilo settejä, varmaan ihan tuohon 3 kiloa saakka, niin ne menee sitten ihan käsittämätön tahtiin. Niitä on huimasti kehittynyt. Ja mä uskon, että kun se saa tän iso lusika, tää on salattilusikka, tää on vissi oikealta nimeltään, niin saa käytiin. Jos mä puhuin palturia, niin joku voi korjata. Mä en tosiaan tiedä mikä tää on, mutta voisin veikata salattilusikkaa. Tosiaan ostin kunnolla syttärilähdestä tällaisen, niin kun saa sen käyttöön, niin mä voin sanoa, että sieltä tulee varmaan ihan käsittämättömiä aikoja niin kuin semmoisen ruokien suhteen, mitä pystyy lusikoimaan. Että ei ole monsterijukkilla paljon jakoja. Sitten tietysti kun mennään syömään vähän enemmän, niin sitten se tilanne muuttuu, mutta nopeussyönnissä ei pienintäkään jakoa. Mutta tässä oli tämmöiset bläräykset ja mä teen tässä nyt varmaan kuukauden verran tämmöisiä pienempiä settejä. Mä annan tosiaan kropaa vähän levätä noista venytyksistä. Moni ei niinku varmaan osaa hahmottaa, että miten tätä sapuskointia treenataan, niin se ei oikeasti ole niin kovin kivaa. Ja se on melko kivuliastakin riippuen vähän miten se tekee. Että
jos ottaa ihan täysiä venytyksiä, niin silloin se oikeasti on aika kivuliasta. Mutta jos menee sanotaan 70-80% väännöillä, niin silloin se on taas huomattavasti mukavampaa. Mutta ruokasvenyttäminen itselle toimii kaikista parhaiten, koska siinä ei tule koskaan vedettyä niin sanotusti yli. Ja mä en usko reeneissäkään siihen failureen saakka menemisessä, niin mä en usko siihen oikein kyllä tässä vesitankkauksessakaan tai yleensä tankkauksessa. Että paljon vaan niin, kuin niin sanotusti määrää, mutta kevyellä painolla. Eli vähän sama homma niin kuin syömisessä, niin mä oon koittanut mennä nyt sillä lailla, että treenaan sitä tosi paljon, mutta en vedä sillä lailla niin kuin överitankkauksia. Eli käytännössä katsoin varmaan kapasiteetista 70-80% ja useamman kertaa päivässä. Se on toiminut mulle ihan hyvin. Ja jokainen tähän pystyy. Ei ole siitä kiinni, se vaan, että ketä on niin pöliä, että tähän lähtee, niin ne on taas sitten harvemmassa. Mutta pääasia, että on kuitenkin muutama hölmö Suomen maassa, niin saadaan No niin, morjesta vaan. Just tultiin treeniltä ja olisi vuorossa vähän palautusruokaa. Eli tähän mä en saanut enempää mahtua. Tässä on 200 grammaa kaurahiutaleita ja 7 desi maitoa. Speksit pistän taas johonkin. Sitten on reikäleipää ja savustettua lammasta. Ja näistä koostuu nyt palautussapuskan proteiinit, eli kaurahiutaleista ja lampaasta. Ja onhan tuossa reikäleivässäkin, ruisleivässä hiukan proteiineja. Tää on nyt ihan tietysti huippukylmää, että se on hyvin hidas syödä. Ja nääkin on tällaisia. Eli jos me nautiskellaan vaan nää ruoat tästä ja sitten mä koitan taas ton veden juoda sitten taas nopeammin. Mulla on vähän ollut purukaluston kanssa ongelmia siitä saakka, kun mä olen tätä syöntiä reenaamaan. Et mulla taas lohkesi kaksi hammastyötä, niin ei pysty oikeasti syömään nopeasti muuta kuin tämmöisiä velliruokia. Tai nopeasti en pysty niitäkään, kun mä niin hidas syömään, mutta niin kuin muuten. Täytyy pistää nyt leikot taas kuntoon, muuten tästä ei tuu mitään. Että tostakin tämä tippus kaksi hammasta tosta. Niin. Juusto on semmonen melkein pahi. Yleensä aina kun on joku juusto, mä tein tuossa semmosen juustojutskan, niin mulla jäi kaksi hammasta siihen tiellä. Niin. Ehkä se on pari ruveta niin kun ajattelee oma hammaskaluston parasta ja koittaa treenata vähän eri lailla tuota syömistä. Meinaan, jos se tällä jatkuu, niin kohta ei syödä ollenkaan. Ikenillä on ihan helvetin vaikea syödä. Eikä siinä muuta, mutta kestää aina päästä tuonne hammaslääkärille. Tietysti jos menee yksityiselle, niin sitten on eri asia, mutta kun on niin uuka mies, niin tämä kylmä kans, kun se menee tuohon hampaaseen, mikä toiselta puolelta on nyt tuusan nuuskana, niin voi kuule, kun se kirpasee. Se vaattaa mulla. Odotas nyt. Jos lasketaan joulukuusta saakka, niin joulukuussa mä olin kaksi kertaa,
kolme, tuosta neljä. Tämä on mun kuudes kerta joulukuusta saakka, niin on joku hammas on sanonut työsopimuksen irti. Usein on ollut kyllä samastakin hampaasta kysymys. Ne ei yksinkertaisesti kestä noin paikatut hampaat tuota juusto. Esimerkiksi juustosyömistä. Se on huomenna muuta sitten hei semmonen homma, että Kunulla on vahvamieskisat ja lähdetään huomenna Kunu kannustamaan tietysti voittoa. Et onhan tota Kunu nyt ehdottomasti Suomessa asuvista voimamiehistä yksi kovimmista. Tekisi mieli sanoa, että kovin, mutta joka tapauksessa yksi kovimmista. Harmi vaan, tukka tuli kipeästi tuossa just, mutta kyllä mä uskon, että kunin klaarautu homma silti. Se on kovia nimiä mukana, mutta turha koittaa Kunun voittaa vai miten se menee. Eli todennäköisesti sunnuntaina ei ole Monsteriukkeilla paljon ääntä enää jäljellä, mutta ei se mitään. Mitäs te muuten tykkäsitte noista helteistä, kun tuossa oli muutaman päivän? Että ootteko helle ilman ihmisiä vai tota, olisiko se mukavampaa, kun olisi vähän vilposempaa? Itse mä en helteistä niin hirveästi välitä. Jos sitä on mahdollisuus välttää. Enemmänkin tuommoinen kevät ja syksy on vuodenajoista mulle sopivinta.
Mä tykkään vesisateesta, ukkosesta, pimeydestä. Johtuu varmaan siitä, että mä oon niin pimeä ukko, mutta tota... Mikäs teillä niinku nää mukavimmin osuvat vuodenajat on? Yhtään se tietysti on, jolla ei tarvitsisi mitään tehdä, niin kyllä toi helle sitten menee sen kun lätköttelee vaan, mutta itse ei kyllä osaa yhtään pysyä paikallaan. Niin. Sillä se on vähän huono. Ja porukka ihmettelee varmaan, mitä tämä homma tässä taas nyt on. Mä oon tehnyt näitä jo monta videoa näistä, mutta on vaan jäänyt julkaisematta. Eli tohon syömisnopeuteen mä oon nyt ottanut joka ruokailun jälkeen. Mä syön noin 6-8 kertaa päivässä. Tämmösiä enemmän. Silloin kun mä venyttelin tuossa oikein kunnolla, niin mä söin ihan järjettömän kokoisia vihannessatseja päivässä. Että tota, nyt mä oon syönyt vähän pienempiä, mutta mä oon vettä heittänyt sitä kyytipojaksi. Periaatteessa yksikään ruoka-ainus kokonaispainoltaan, siis vesi mukaan luettuna, niin ei ole missään vaiheessa alle 2 kiloa. Et tässäkin nyt tuli toi, tää paino noin 900 grammaa leivät ja lihat. Et leikkasin ihan veitellä isoa kluusiikosta lihaköntistä savustettua lammasta tosiaan. Ja tota, siitä tuli varmaan kaiken kaikkiaan 1,2 plus sitten tää, niin 2,2 kiloa. Niitä en kyllä punninnut niitä reikäleipiä, et voi olla, että on ollut reikäleivät ja ne lihat, niin yhteensä 1,3 tämän kanssa. Se nyt on ihan yksi hailee pieniä annoksia joka tapauksessa. Mutta se mikä tässä on nyt olennaisinta, niin mä oon koittanut sitä nopeutta saada. Eli kapasiteettipuoli mulla on jo sillä lailla kunnossa, mä koitan sitä nyt vaan ylläpitää ja aavistuksen kehittyä sinne syksyyn saakka. Ja syyskuussahan mulla oli tarkoitus ruveta oikeasti tosissaan ottaa nopeutta. Ja mä oon nyt hiukan ruvennut alkuusta tekemään sillä lailla, että mä oon syönyt niinku ruuat suht nopeasti. Nyt ei pystynyt kyllä, kun oli kylmää maitoa tuon hampaan takia. Ja tota, tässä nyt on ruumiin lämpöistä vettä. Eli ei niin hankala. Niin mä oon ottanut nyt sillä aina ruokailun jälkeen niin litran. Ja koitan juoda sen niin kuin mahdollisimman nopeasti. Et saa sen nielemisen niin kuin menee sillä mukavammin. Ja mä lisään tätä määrää sitten aina ja katsotaan pikkuhiljaa, miten se kehittyy. Eli varmaan jatkossa rupeaa tulee vähän joka videossa tätä vettä kanssa. Mutta tota, tuskin se teitä haittaa. Mutta ei siinä, juoda tää litra taas tästä pois. Niin. Jees, box. Ei kai siinä mitään, mä lähden tuohon tallin puolelle vähän väkästelemään. Ja minä kiitän tältä erää katsomisesta. Käykäs katsoa kaikki meidän somet tuosta deskistä. Ja tilatkaa ihmeessä kanava ja pistäkää videon jakoon. Ja ehdottomasti pitääkää kunulle peukkuja viikonlopulle. Turha koittaa, kunu voittaa.